Kello on tasan 7 ja tervetuloa Parempi huomenna aamusoon pariin. Eilen kerroin teille terveellisen aamuun kuuluvan joukan lisäksi värikkäät kasvikset. Homman nimihän oli se, että suositusten mukaan nassuun pitäisi vetää vähintään puoli kiloa värikkäitä kasviksia päivässä, jotta elimistö saa tarpeeksi suojaravintoaineita. Tänään puhutaan stressistä ja small talkista. Tutkimuksen mukaan small talk poistaa stressiä. Meillä on vieraana avantojoukan keksijä ja elämäntapakonsultti Lydia Rannanjärvi. Tervetuloa lähetykseen. Kiitos paljon. Ihana olla täällä. Small talk on kuitenkin aika uusi asia suomalaisessa kulttuurissa. Olisiko sinulla, Lydia, antaa meille joitakin vinkkejä, miten päästä alkuun? Yksi hyvä tapa lähestyä uusia ihmisiä on tarjota heille apua ja sitä kautta päästä keskustelemaan heidän kanssaan. Hei, anna mä otan sun pyörän. On hyvä muistaa se, että kuuntelee, mitä toisella on sanottavana. Joo, mutta siis arvaa oikeesti, siis mä ostin sellaisen mekon. Joo, en mä tajuu miten mä oon voinut ostaa. Joo, ai siis missä mä oon? No mä oon ulkoiluttanut koiraa Smäkestä. Siis tänään mä vaihdan paikkaa, tää on jotenkin urpois, siis mä en kestä. Kannattaa unohtaa sellaiset perinteiset sanonnat, kuten onpa ilmoja pidellyt. Sen sijaan suosittelen kysymään esimerkiksi harrastuksista. Hei, mitä sä teet? Kansalaisten skandaali! Yhteiskunnan vihollinen nyt liikkumatta! Liikkumatta! Toihan näytti mielenkiintoiselta. Small talkin ei tarvitse aina olla pintapuolista, vaan sä voit joskus kertoa jotain henkilökohtaista itsestäsi. Mun äiti jäi suojatiellä auto alle. No, suomalaisessa kulttuurissa tämä small talk-ilmiö on vielä aika uusi ja sen takia se voi olla myös haastavaa, joten tärkeää on, ettet luovuta. On ilma ja pielly.